wametera iko ndonye oragi penyo nyore ngato kango gisukar go menya oraye nyore gi kipiny bas kulida paka yun saman be miaye kara lancha sham school. Jacqueline oli 15-vuotias, kun tuli raskaaksi. Poikaystävä häipyi uutisen kuultuaan. Myös sukulaiset pelkäsivät isää, mutta taivuttelivat tämän ottamaan tytön takaisin kotiin. Kukaan ei tiedä, missä poikaystävä nyt on. Kun synnytys alkoi, Jacqueline käveli terveysasemalle 10 kilometrin päähän pelokkaana. Yksin tulevia tyttöjä ei aina kohdella hyvin. Siellä epäiltiin, että vauva on jo kuollut. Jacqueline meni mopolla sairaalaan, jossa vauva syntyi elävänä. Synnytys kesti kaikkiaan 4 päivää. Tänään Jacqueline lähtee naapuriin pellolle töihin. Hänen on ansaittava rahaa lapsen ruokaan, vaatteisiin ja saippuaan. Jacqueline haluaisi käydä vielä koulua. Kaikkein eniten hän haluaisi, että hänen lapsensa tulevaisuus voisi olla parempi. Sääli ei auta. Sinä voit auttaa. Puolusta tyttöjä, liity kummiksi worldvision.fi.